up here? Julistan Kilvan 97 avatuksi. Suomen ajokorijärjestön puheenjohtaja Antero Viitanen suoritti Kilvan avauksen. Ja nyt sitten seuraa koirien kokoontuminen. Ne tullaan esittelemään lohkottain. Lohkojen valitsijamiehet vuorollaan esittelevät Kilpan osallistuvat koirat. Tämän jälkeen koirat sitten järjestyksessään siirtyvät sisätiloihin, joissa tapahtuu koirien valokuvaus. No niin, nyt ollaan sisällä. Isto Rantanen valmistautuu kuvaukseen ja kuvaamaan koiria. Ensimmäisenä oli sitten vuorossa Narttu Samba, omistaja Mirje ja Sari Moilanen, Kajaani, Pohjan lohkon koira. Narttu, käyttövalio, Varpovitsan täplä, omistaja Tapani Sipilä, Pohja, Uros, käyttövalio, Jarrumiehen Jatsi, omistaja Raimo Ronkainen, Pohjan lohko. Arttu Lotta, omistaja Lars Lindqvist, Etelä. Uros, sointiajon jalo, omistaja Jarmo Virtanen, Etelä. Narttu Vaskisalon Iita, omistaja Jöran Henriksson, Etelä. Uros Raipparanna Jeri, omistaja Reijo Jumppanen ja Mauri Lappalainen, Itä. Uros käyttövaliomestari Mallia 95 Haku, omistaja Eino Ojamies, Itä. Uros käyttövalio Napoleon, oma omistaja Juhani Savolainen, Itä. Uros sointihaukun pomo, omistaja Markku Parviainen, Länsi. Narttu, käyttövalio Piuhan Kati, omistaja ja Viljami Pitkänen, Länsi, Pietarsaari. Narttu Miska, omistaja Markku Suvala, Länsi. Uros, käyttövalio, mestari 96, Vipulan Jalamari, omistaja Anneli Louko. Ja nyt ovat kaikki koirat valokuvattu. Koirat viedään nyt sitten lepäämään ja valmistautumaan huomista koitosta varten. Mistä on Steva Jägeren, minä naamuran herran. En järki vielä ommen, niin Kilpa nitti usy. Spesiaal tuo Helsejo, vuor vedumare, Lauri Turunen pro Kuopio, vielä ommen. Tervetuloa Lauri Turunen Kuopiosta ylituomarimme. Ja me aloitamme vain 5-6 minuuttia aikataulusta myöhässä ylituomarin puhuttelulla. Ole hyvä. Arvoisa Suomen Kennelliiton edustaja, arvoisa Kennelpirin ja tämän Kilpa 97 ottelutoimikunnan puheenjohtaja, arvoisa Suomen ajokorijärjestön puheenjohtaja, arvoisat kutsuvieraat, hyvät palkintotuomarit ja koirien omistajat, hyvät naiset ja herrat. Teitä koirien omistajat onnittelen kovasti siitä, että olette päässeet koirillanne näin pitkälle Kilpaan saakka. Teillä on tosi hyvät koirat. Koiranne on pitänyt selviytyä kolmessa peräkkäisessä karsintakokeessa kolmen parhaan joukkoon. Nämä koirat ei ole saaneet epäonnistua yhtäkään kertaa, ei yhdessäkään ajossa. Täällä mukana olevat koirat, 12 koiraa, ovat selviytyneet 694 koiran joukosta, jotka aloittivat karsintakokeet kilpaa varten.
Toivon kaikille hyvää onnea kokeessa ja mieluista viikonloppua. Koirille toivon lyhyisiä hakuja ja pitkiä komeita ajoja. Se on skorat niinku rohaa en on niin en viikon rokkaat unana kun rohaa porttaa se koko marja. Nyt olemme tulleet yhdestä koemaastoista Piitsöön. Ei suosti toi. Joo, unanu on. Joo. Jakton broda on rajer. Pesku kun avaan vielä on tyysyn hittaari. Joo, niin sinä sanoit, että joo, aivan sanoit. Voidaan pikkusen päälle. Joo. Siinäpä. Se ei noissa metrisiä arvoajimilla. Färiininkä runtseet, vai veskutinaa tinkikipurassa. Näin. Että millä me päin me ei pääse koskaan tuoteen. Nyt saadaan sitten vain odottaa, kuuluuko ajo. Rafael Sved on korva tarkkana. Henrik Gullans, Sakari Poti, Leif Vartso taustalla. Sven Beck seuraa tarkkana ajoa. Jihoppaa on. Kuvaurheimman saapuessa paikalle oli juuri jänis näyttäytynyt tässä. Siinä Göran Nyfors näytti ja totesi, karkku jänis oli käynyt. Ni vet ju i Norge finns det här. Hej, det är för vi är ju. Henrik. Hej, det är för vi är ju. Det är en lagbok. Är det en jävla grupp, Peter? Tässä on meidän norjalainen vieraamme Jan Arne Haugom. Mikä kun kappi nuorten kirjeen vaihtajan. Kortti ja kynä.
Siinä oli varmaan sitten Sampan ajojalakin ja tuolla äskeisellä tie. Niinpä vaan. Ajojalakin. Me mentiin tuota toista pistoa väärään suuntaan ensin vähän. Tyhjä. Johan Anu. Nyt olemme tulleet takaisin Kilvan keskuspaikalle, joka on aivan Pohjalahden rannalla. Vanha päärakennus on rakennettu vuonna 1925 professori Rinner Ullmannin toimeksiannolla. Paikka toimii tuberkuloosin vastustamiseksi Pietarsaaren seudun lapsille. Vuonna 1959 perustettiin yhdistys Pörkkenes Selskapet, jonka jälkeen sitten aloitetaan paikkien kunnostaminen, rakennettiin lisää, uusi huoltorakennus ja majoitustiloja. Nykyään paikka toimii rippikouluna sekä häiden ja muiden tilaisuuksien järjestelmä paikka. Hei. Hei. No niin, tässä tulee Eino Ojamies justiin ajokuningas mallia 95. On täällä puolustamassa titteliä. Minkälainen päivä tänään on ollut? Joo, tänään oli hieno päivä ja kaikki meni hyvin. Saatiin yksi täysajo ja yksi lähes 90 minuuttia ajoa. Ja sitten oli hienot maastot, että täällä voi sanoa, että kaikki on ollut erinomaisen hienosti. Tämä päivä oli oikein hyvä päivä. Oikein miellyttävä päivä. Kiitoksia. Kiva. Kiitos. Näettekö te koiraa siellä? Ei yhtäänkään. Joo, ei kertaa. Eikä kuulunut mitään? Ei kuulunut. Sillä on kusunnolla. Ja siellä oli jänes. Tuossa koivussa tuli koira. Joo. Yksi paikka siinä. Ja sit kun sä... Nämä haukatukset oli sitä. Joo, ja sit täällä on hän kuunnellut sitä 200-300 metrin päässä, eli se on ollut niin komia meni, että hän on ollut sitä ajoksi, niin kuin se näet täällä. Mutta me oltiin niin näköpaikassa, eli oli niin avonaista metsää, että me nähtiin kaikki, mitä koinat on uudet. Että siinä tapahtui joku pikkainen tuollainen työtapaturma, että kyllä se ihan reippaisi se koira muuten tuohon koko ajan. Että hyvä koira kyllä kysymys. Hyvä. No niin, nyt meillä on tässä Kenneliiton edustajana. Martti Mannersuo, Kenneliiton hallituksen jäsen. Ja tässä meillä on yksi Kettukilvan kolmikertainen kävijä paikkakunnalta, Erkki Kuutti. Millä mielellä olette tässä vaiheessa? Tuntuu siltä, että nyt tulee semmoinen tulosluettelo ainakin olemaan kaikkien aikojen parhain. Näin tuntuu tässä vaiheessa, kun ajattelee eilisiä tuloksia ja mitä nyt tältä päivältä on kuullut. Elikkä erinomaisen hieno kilpa tämä tulee olemaan niin järjestelyltä kuin tuloksilta. Tässä vaiheessa vielä voi sanoa, kenestä tulee ajokuljettaja. Kyllä minä sen tiedän, mutta en minä vielä sitä paljasta. Niin, mites Erkki? Onko yhtään niin kaalistunut? No en tiedä, kun ei ole. Tuli äsken justiin vasta käymään täällä, mutta tämä keli ja nämä olosuhteet on tämän tason kilpailulle ihan oikeat, ettei ole puhdas hanki. Täällä tosiaan nyt valitaan jyvä takanoista ja nähdään, kuka ajaa vaikeillakin olosuhteilla. Tiedätkö, montako puhelukyselyä on tullut? En tiedä, miten se tänään on nyt kysynyt. Eilen oli ainakin 300. Se tuntuu siltä, minkälainen, ja huomataan näistä, kuinka suuri kiinnostus sitä on juuri tätä kilpaa kohtaan maassamme tällä hetkellä, kun se käydään. Ilmeisesti
tänä iltana tulee niitä soittoja hyvin paljon. Meillähän on 4 linjaa siinä ja ne oli melkein jatkuvasti varattuja eilen illalla. Silloin, että varmaan tänä iltana tulee vielä enemmän niitä soittoja. Täällä meillä on Pueblo, joka on valmis. No mun tehtävän täällä on toimia kuin sihteerinä, lähinnä Kullansin sihteerinä ja hoitaa nämä puhelinyhteydet ja noin poispäin. Joo, me ollaan tässä Guin kanssa pari valjakkona tässä hoidetaan tuonne puhelinyhtiön tiedottaminen Holgerille, että tulokset lähtee sitten ihmisten tietoon ja sitten tämä kopiointipalvelu tässä. Niin. Niin meillä on siellä vielä 4. mies puhelinkeskuksessa. Olke Hämpäri on siinä puhelinkeskuksessa ja luettelee siinä tai hoitaa ne, että ne oikeat tulokset tulee siihen puhelinvastaajiin. Aivan. Hän antaa siihen ne viimeiset tiedot sitten jatkuvasti. Ja tässä meillä on lännenlohkon kirjeenvaihtaja. Minkälaisia tunnelmissa on sinulla tällä hetkellä, voitko jo meille sanoa, että kenestä tulee ajokortti? No sitä on vaikea sanoa, sitä tuskin kukaan vielä tietää tällä hetkellä. Ja tämä on ihan mukava kokemus, olit nimittäin ensimmäistä kertaa kilvassa mukana. Etten koskaan ole ollut näin isossa ajokoiratapahtumassa. Tämä on todella mahtava kokemus. Ja tulee. Här har vi våra svenska gäster som har kommit hit och hörde kilpa. Vad tycker ni? Hur har ni upplevt det här alltihopa här? Ja, det är ju en stor sak för oss. Det är ju en upplevelse. Tässä meidän ruotsalaiset vieraamme Erik Dahl ja Jan-Erik Lindvall kertoivat, että tämä on heille suuri asia ja kokemus, että saada tulla tänne seuraamaan kilpaa. Erik Dahl mainitsi juuri, että kun Ruotsin kuningas vieraili Lyckselössä hänen kotipaikkakunnalla, se ei ollut mitään verrattuna tähän. Ja siinä on teille ehkä tunnustus näistä järjestelyistä. Olette olleet maastossa, saaneet seurata ajoja. Oletteko kuulleet mahdollisesti ja nähneet mitä? Me ollaan sekä nähneet että kuultu. Olemme nähneet jäniksen 2 kertaa. Meillä on ollut koiria, 5 eri koiraa. Ollaan oltu kuuntelemassa. Nimiä en nyt tällä hetkellä muista. Mutta eilen oli parempi päivä, mutta tänään vähän huonompi. Mutta mennään seuraamaan, mitä taululla on tapahtunut. No niin, tässä meillä on Piuhan Katin onnellinen omistaja. Miltä tuntuu tällä hetkellä? No, perhosia on vieläkin vattapohjassa ja onnellinen, mutta vieläkin on epävarma, miten tässä on käynyt. Kyllä minä uskon, me pudottiin tässä. Tässä ei vielä voi sanoa ihan kuka on, eihän? Ei voi vielä, mutta tunteet on sellaiset, että jäätiin toiseksi. Mutta toivotan nyt vielä parasta, että jännitys säilyy. Ja tämähän se on meidän pelihenki. Näinhän se on. Kyllä, kyllä. Tähän saakka on mennyt. Kaikki on paremmin kuin hyvin, että ihan se on mennyt ihan odotusten mukaan. Tyytyväinen. Olen tyytyväinen ja koira on pelannut ihan. Minkälainen kokemus kilpa on ollut? No tää on sellainen kokemus, että ei tätä vielä voi sanoin kuvailla. Tää on vielä sitä. Niitä maininkin, että tästä täytyy laskea ensin ja sitten vastaan. Tämähän on jokaisen meidän ajokoiramiehen suuri toivomus, että joskus pääsisi kilpaan omalla koirallaan. Ja se ei kaikkien kohdalle tule. Ei näin ole. Tämä on kaikkien haave. Ja tätä ei tiedä muut kuin ajokoiramiehet, että mitä tämä on tämä tunne, kun tänne pääsee. Sanfrid Ojalammen käden liikkeitä seurattiin hyvin jännittyneen, mitä taululle tuli. Tämän taulun ovat valmistaneet Uwe Hägglund ja Olli Hämpäri.
No niin, meillä on ajokorajärjestön puheenjohtaja Antero Viitanen. Millä mielellä tässä vaiheessa? Kovin olen hyvällä mielellä. On kohta takanapäin erittäin onnistunut kilpa. Se on semmoinen meidän vuosijuhlamme. Se on onnistunut järjestelyjen ja esiintyjien osalta tänä vuonna huippuhyvin. Me nyt tulostaunon perusteella, kun katsotaan tässä, niin alkaa jo olemaan selvillä tämä tämän vuoden ajokuningas. Ja hyvin tämä jännitys säilyy aivan loppuun saakka. Tässä on vielä pari koiraa tulosta, joiden tauluun ei ole tulokset tuotu, mutta kyllä me melko varmaan voidaan jo tässä vaiheessa sanoa, kuka on kuningas vai mitä. Kyllä, nyt oli etelävuoro. Viime vuonna se oli jo tiukalla, täytyy oikein sääntöjä lukea, että mitä tehdään, kun tulee samat pisteet. On oikein hyvä, että etelä, jossa olosuhteet ovat monessa suhteessa hyvin vaikeat, että siinä tulee menestystä. Se lisää uskoa ja lisää innostusta, ja sillä on tärkeä merkitys noin järjestön ja koko rodun kannalta. Nämä kelit nyt eivät olleet ainakaan tässä alku eilen, kun lähdettiin mettään, niin kaikki vähän oli semmoisella epäillä mielellä, että mitähän tässä tulee, löytyykö jänistä. Ja teilläkin oli ilmeisesti keskustelua siellä, että mitä päivältä odotetaan. Joo, Martti Mannersuo, jonka kanssa minä liikuin aamusta iltaan, niin valitteli aamulla, että ei näissä olosuhteissa koirat pysty ajamaan. Ja sitten päivällä hän taivasteli, että miten se on mahdollista, että ne ajaa noin pitkiä ajoja. Minun täytyy todeta hänelle, että sinä olet tottunut vähän erilaisiin koiriin. Kun katsotaan nyt tätä tulostaulua, niin meidän järjestäjien mielestä niin on oikein hyvä sikäli, että niin joka maastosta löytyy jänistä. Nyt ei tuntuu siltä, niin kuin tässä ei olisi ollut minkäänlaista ylivoimasta maastoa, vaan kaikkien maastot on ollut erittäin tasaisia, joten kilpailu on käyty vain koirien taitojen perusteella. Oletko samaa mieltä? Olen, ja olen hyvin iloinen siitä, että koirien tekemät virheet ovat niin pieniä ja ansiot niin suuria, että me voimme olla siinäkin mielessä kovin iloisia ja ylpeitä tästä Suomen ajokoirasta. No niin, nyt me tässä odottelemme sitten vaan, tässä on enää jäljellä ajokuninkaan kruunaus. Ja kilvan 97 voitti Narttu Vaskisalon Tiita. Omistaja. Omistaja Jörgen Henriksson, ja pisteet on 91-67. Ja vielä sanon sen, että Iita on tämän kokeen nuorin koe. Iitahan on nyt saanut viitan ja Suomen ajokorajärjestön lahjoittaman hopeisen aulaketjun, sanotaan näin, metalleineen. Ja
kilpan voittaja pokaali. Kiertopalkinto kilvan parhaalle lohkolle, parhaalle koiralle. Ja etelälohko voitti sen lohkokilpailun ja sen parhaalle koiralle. Hyvä. Toinen oli tässä kokeessa myös narttu käyttämällä jo Piuhan Kati. Viljami Pitkänen, Pietarsaari. SAJ:n plaketti. Hyvä. Sitten kilvan toinen palkinto. Parhaalle yleisvaikutukselle bästa helhetsintryck. Ja Suomen Kennelliiton kunniapalkinto. Finska Kennelklubben Sierraspris. Sitten Suomen vanhimpia ajokoirayhdistyksiä. Peder Sören Eidens Työvalklubb 70-vuotisjulkaisu. Kolmas on Narttu Lotta, omistaa Lars Lindqvist. Pisteet 88-60. SAJ:n kunniapalkinto, Finska Stövaklubbens Hederspris. Kilvan kolmannen palkinto, tredje pris på kilpa. Etelä-Pohjanmaan ajokoirakerron kunniapalkinto. Etelä-Pohjanmaa Stövaklubbens Hederspris. Vaasa Kennel Districts Hederspris, Vaasan Kennelpiirin kunniapalkinto. Ja Peder Sören Eidens Työvoimaklubin 70-vuotisjulkaisu. Sitten neljäs on ensimmäinen uros. Raipparannan Jeri omistaa Reijo Jumppanen ja Mauri Lappalainen Titeeltä. Pisteet 87, 81. Koira saa Suomen ajokoirajärjestön plaketti. Finska Stövaklubbens plaketti. Ilon muisto idänlohkon parhaalle koiralle. Ilon muisto för bästa hunden från östra zonen. Parhaan uroksen palkinto. Priset för bästa hanhund.
Idän lohko on paras kiertopalkinto, vandringspris för östra zonens bästa hund. Bygdeförbundets hederspris. Och fjärde pris i kilpaan, neljäs palkinto kilvassa. Kädet loppuun vaikka kaksi miehiä. Ja sitten viides on taas narttu. Käyttöväli jo Varkovitsan täplä. Omistaa Tapani Sipilä, Lumikylä, pisteet 85.06. Kunnianplaketti. Pohjan lohkon parhaalle koiralle kiertopalkinto. Vandringspris för bästa hunden från norra zonen. Parhaalle yleisvaikutuksen saaneelle koiralle för bästa helhetsintryck. Pohjois-Savon kennelpiirin lahjoittama kunniapalkinto. Kilvan viides palkinto ja kirja. Sitten kilvan kuudes. Ross käyttävälio Napoleon, Juha Savolainen Keitele, pisteet 84-48. SAJ:n plaketti. Kilvan kuudes palkinto. Kymenlainen kennelpiirin lahjoittama palkinto. Tuon 10 distrikt. Pystykorvajärjestön kunniapalkinto ja kirja. Sitten kilvan seitsemäs. Käyttävälio M96, Vipulan Jalamari. Pisteet 83-32. Kuningas kaattuu saapaan. SAJ:n plaketti. Kilvan seitsemäs tila. Sjunde platsi. Kilpa. Lounais-Suomen kennelpiirin kunniapalkinto. Västra Finland, Kennel Distrikt, Hederspris ja Pedersöreneiden Stövaklubb vuosijulkaisu. Kiitos. Kilvan kahdeksas, Ross käyttävälio Samba, Mirja ja Sari Moilanen Kajaanista omistava. Pisteet 80-25.
saa SAJ:n kunniaplaketti. Kilvan 8. palkinto, Ottonde Pris. Ja Pohjois-Hämeen kennelpiirin kunniapalkinto, Nordavastlands kenneldistrikts Edaspris. Ja vuosi luo. Kilvan 9. Ros käyttövalio M95 haku omistaa Eino Ojamis Mäntyharju. Ja 9.1. kilvassa 75.65. SAJ kunniapaketti. Kilvan 9. palkinto, Nion de Pris. Keski-Pohjanmaan ajokoirakerhon kunniapalkinto, Mellästä Österbottens Ederspris. Ja Pedasöiden edustyöväklubin vuosi. Kiitoksia. Kilvan 10. rossointiajon jalo omistaa Jarmo Virtanen Anjala. Pisteet 71.03, kovaa voittajan kakka. SAJ:n kunniapaketti. Kilvan 10. palkinto. Wilhelm Schumannin kunniapalkinto, Willi Schumanns Hederspris ja kirja. Urlauskäyttövalio Jarrumiehet Jatsi omistaa Raimo Ronkainen Kuhmo, pisteet 67-89, kovaa voittajan kakkonen. SAJ:n kunniaplaketti. Kilvan 11. palkinto, Elitepris Kilpa. Ruotsalaisten lahjoittama pisteiden keräilyreppu. Poängsamlar ryggsäcken från Sverige. Ja Pedasöiden edustyöväklubin. Kilvan 12. Narttu Miska omistaa Markku Suvala Rauma, pisteet 60-58, mahdollisimman kova kolmonen. SAJ plaketti, sitten lohtuseita koiralle, jolla on ollut huonoa tuuria kilpailussa. Lohtuseita för den hund som har misslyckats av någon annan orsak eli. Ja kilvan 12. palkinto. Sekä kirja. Kilvan 13. Uros käyttövalio sointuhaukun pomo omistaa Markku Parvianen Porvi. Pisteet 56-36. Kovaa kolmon.
SAJ:n plaketti. Kilvan 13. palkinto. Ja palkinto lyhimmälle yhteenlaskettulle hakuajalle. Bis för kortaste sammanlagda söktid. Vi har också ett hederspris åt överdomaren som Raimo Saarman har gjort. Kiitoksia. Niin, meillä on nyt kisat ohi ja meillä on tässä tämän vuoden ajokuningas ja me voimme vain onnitella sinua ja mitä sinusta tällä hetkellä tuntuu? No kiitos. Olen iloinen, liikuttunut ja yllättynyt kaikki yhtä kertaa kerralla, koska enhän mä tämmöisiä saavutuksia olisin odottanut millään tietenkään. Et se oli jo suuri asia mulle, että mä yleensä pääsin. Että meni niinkin hyvin, että pääsi kilpaan osallistujaksi edes. Ja nyt kun on näinkin hyvin mennyt, niin se on todella hieno, suuri asia mulle. Ja nämä kaksi päivää tietysti on sinun mielestäni ollut onnistuneet niin koiran kohdalta, mutta miten ovat muuten viihtyneet täällä? Olen ihan tosi hyvin viihtynyt. Täällä on ollut hyvä porukka ja hyvä henki. Ja nämä on ollut semmoiset puitteet tosiaan, että se on tuntunut, että tämä on suuri tapahtuma ja tosiaan arvokas tilaisuus ja hyvin juhlallinen, että minä olen hyvin, hyvin tyytyväisen kaikkeen, mitä täällä on tapahtunut ja tämä on suuri kokemus minulle. Tämähän on meidän ajokoiramiesten kaikkien haave. Että joskus pääsisi kilpaan ja vielä, jos sen sattuisi voittamaan, niin sehän on sitä, mihin me kaikki pyrimme omilla koirillamme. Ja me järjestäjien puolesta haluamme lausua sinulle hyvää kotimatkaa, onnittelemme ja hymyillään kun tavataan. Kiitos. Kiitoksia teille paljon. Vääksyn kilvan edustajille ja toivotamme heille onnea ja menestystä ensi vuoden kilvan järjestelmässä. Kilpa on päättynyt.